Mä saatan saada tästä videosta 4. sananvapaussyytteen, mutta mun on pakko puhua tästä asiasta. Tilastojen kertomisesta ei pitäisi joutua syytteeseen, mutta Suomen oikeusvaltiokehitys on mennyt niin vinksalleen, että meitä oppositiopoliitikkoja raahataan vuorotellen tuomittavaksi siitä, että me tuodaan ikäviä uutisia ison yleisön tietoon. Musta ei kuitenkaan olisi kansanedustajana mitään hyötyä, jos myös mä vaikenisin tosiasioiden eessä, ja siksi mä piänkin mun lupauksen äänestäjille, että en tuu antaa periksi, vaikka mun pitäisi maksaa kuinka suuret summat sakkoja, tai vaikka olosuhteet ei olisi niin turvallisia. Nyt mä oon kertoa raakaa tilastofaktaa siitä, kuinka Ruotsi tulee kaatumaan vastuuttoman maahanmuuttopolitiikan seurauksena. Ruotsin väestöstä oli viime vuoden lopussa jo yli kolmasosa ulkomaalaistaustaisia, eli että toinen vanhemmista tai itse on syntynyt ulkomailla. Poliisin mukaan Ruotsissa on jo 61 ongelmalähiötä. Näistä 14 luokitellaan riskialueeksi, 28 haavoittuvaksi asuinalueeksi ja 19 erityisen haavoittuvaksi asuinalueeksi. Ja päätin tulla tänne Rinkkepyyhyn, koska se kuuluu juurikin tähän viimeisen kategoriaan. Täällä 91,8% asukkaista on ulkomaalaistaustaisia, eli siis ees joka 10. kadulla vastaan tuleva ei ole kantaruottalainen. Äsken todistin omin silmin, kun tuolla viereisellä kadulla julistettiin evankeliumia, siis ihan perusjuttu Suomessa toreilla tai ihan vaikka Helsingin rautatieaseman eessä. Mutta täälläpä näitä kristittyjä oli turvaamassa 3 poliisiautoa ja iso joukko poliiseja. Ruotsin vanhat poliittiset puolueet on epäonnistunut täysin maahanmuuttopolitiikassa ja integraation sijaan voidaan puhua segregaatiokehityksestä. Esimerkiksi Ruotsin suojelupoliisin Säpon mukaan vuonna 2010 väkivaltaan alttiita islamisteja oli vuonna 2010 noin 200. 7 vuotta myöhemmin luku oli jo tuhansia. Lähes kaikki ruostaa ISISin riveen lähteneet taistelijat on ollut kotoisin juuri näiltä poliisin määrittelemiltä riskialueilta. Täällä Rinkkepyyssä työttömyys oli 2022 maaliskuun lukujen perusteella 25,4% ja työttömiä on lähes 3 kertaa enemmän kuin Tukholmassa keskimäärin. Pääkaupungista löytyy esimerkkejä maan eniten segregoituneista kouluista. Ulkomaalaistaustaisten osuus voi kouluissa vaihella 4% 98% ja ruotsalaistaustaiset perheet välttää kouluja, jossa paljon on näitä ulkomaalaistaustaisia ja tällöin segregaatio vaan pahenee entisestään. Suomalaisena vanhempana saattaa olla helppoa tuomita tällainen koulupaikan valitseminen lapsilleen, mutta jos kyse olisi sun lapsista, saattaisit toimia ihan samoin kuin ruotsalaisperheet. Ilmoitukset väkivalta- ja uhkaustapauksissa on ruotsalaiskouluissa 2-kertaistunut vuodesta 2012, jolloin niitä oli 392 tappausta, koska viime vuonna niitä oli jo 831 tappausta. Jopa alle 5-vuotiaiden radikalisoitumisvaaran vuoksi Ruotsissa jouttiin sulkemaan päiväkoti ja 2 koulua, kun turvallisuuspoliisi antoi oman riskiarvionsa. Miettikää, kuinka pitkälle se meiningi on pitänyt mennä, että siis alle 5-vuotiaat on vaarassa. Poliisin mukaan riskialueelle on muodostunut jo rinnakkaisyhteiskuntia, joita rikollisjengit johtaa. Näille alueille ominaispiirteistä on korkea työttömyys, asukkaiden epäluulo yhteiskuntaa ja virkavaltaa kohtaan sekä ajoittainen väkivalta ja korkea rikollisuus. Jatkuvasti poltaan autoja, ambulanssit ei aina uskalla ajaa virkatehtäviin, poliisiautoja kivitetään ja vapaata mediata uhkaillaan. Viime vuosina useita on tapahtunut tämmöisiä räjähdeiskuja poliisin ja oikeuslaitoksen toimitilojen läheisyydessä. Vuonna 2017 tehdyn kyselyn mukaan näistä vastanneista poliisista 40% oli kohdannut väkivaltaa ja uhkailua. Ja jos muistatte, niin pelkästään pääsiäisen mellakoissa yli 100 poliisia loukkaantui. Ja jos meno on turvatonta poliisille, niin mitä se on sitten tavalliselle kansalle, joka on aseeton kaiken rikollisuuden keskellä arjessaan? Otanpa ihan vaan esimerkki liikkumista koulun, työn ja harrastusten välillä Tukholmassa. Siellä metroasemilla tapahtuva väkivalta on jossain ihan omissa lukemissa.
vuosina 2009-2019 kirjattiin 21 000 väkivaltatapausta. Ja vaikka Ruotsi on Pohjoismaa, niin siellä joudutaan tilastoimaan myös granaattiiskuja. Pelkästään vuosien 2011-2018 välillä tilastoitiin 16 granaattiiskua, josta 28% oli ihmisiä kohtaan ja loput kiinteistöjä ja esimerkiksi poliisitaloja kohtaan. Ampumiskuolemat Ruotsissa on lisääntynyt rajusti ja niiden myötä myös sivulliset on vaarassa. Kaikki varmasti muistaa vuonna 2020 järkyttäneen tappauksen, kun 12-vuotias tyttö kuoli autosta ammuttuun harhaluotiin. Ja jos tämä kaikki ei soita hälytyskelloja, niin kerranpa vielä tämänkin saatavilla olevan tilaston. Pelkästään vuonna 2019 Ruotsissa räjähti yli 100 kertaa. Näiden taustalta epäiltiin olevan katujengejä sekä sukujen ja klaanien riitoja. Viimeisenä vielä yksi fakta, jota suvaitsevaisesti ei missään tapauksessa haluaisi, että sanoisin äänen. Sitä ennen kuitenkin totean oman oikeussaani vuoksi, että kun puhun näistä kaikista tilastoista, niin en tarkoita sitä, että kaikki maahanmuuttajat tai kaikki kantaruotsalaiset syyllistyisi rikoksiin, vaan tekijöinä on tietysti kaikenlaisia ihmisiä kaikista taustoista. Ihon väri ei ole koskaan syy tietylle käyttäytymiselle ja rasismi on väärin. Sen sijaan tilastojen esiin tuominen ei, vaikka ne joskus olisikin ikävää kuultavaa. Se vaan tarkoittaa sitä, että samalla tavalla ei voida jatkaa, vaan tilannetta pitää ryhtyä korjaamaan. Eli se viimeinen tilasto on sitten raiskauksista. Jos verrataan Suomeen, niin meillä ulkomaalaistaustaisten osuus raiskaista on ollut 38%, mikä on hälyttävä lukema ottaen huomioon sen, että kuinka paljon vähemmän meillä on tuohon prosenttilukuun nähden ulkomaalaistaustaisia. Ruotsissa nämä luvut on olleet jo lähes 60%. Ja tämä näkyy turvattomuuden tunteessa. Viime vuonna tehyn tutkimuksen mukaan puolet 20-24-vuotiaista naisista kokee olonsa erittäin turvattomaksi tai melko turvattomaksi ollessaan yksin ilta- tai yöaikaan ulkona tai välttää menemästä silloin ulos turvattomuuden takia. Ruotsissa on tänä sunnuntaina vaalit ja maassa on tasan yksi puolue, perussuomalaisten sisarpuolue Ruotsidemokraatit, joka on vuodesta toiseen eristetty vallasta, koska he on puhuneet vastuuttoman maahanmuuttopolitiikan lieveilmiöstä jo pitkään. Ruotsilla on viimeiset hetket käsillä tehdä täyskäännös ennen kuin mitään ei ole enää tehtävissä. Suomessa me voidaan tehdä täyskäännös maahanmuuttopolitiikassa ennen kuin ongelmat ja turvattomuus pääsee näin pitkälle. Meillä on tällä hetkellä ihan sama kehitys käynnissä, mutta vaan hitaammin, vaikka näitä segregoituneita alueita eri kaupungeissa on jo meilläkin. Esimerkiksi Vantaalla vuonna 2020 jo joka viides oli vieraskielinen ja Helsingissä on jo alueita, joilla yli puolet pienistä lapsista on vieraskielisiä. Väestöennusten mukaan vuonna 2035 pääkaupunkiseudulla melkein 30% on vieraskielisiä. Toivottavasti et unohda näitä faktoja ensi huhtikuun vaaleissa, kun käyt äänestämässä. Ja jos haluat saada jatkossakin kaunistelematonta tietoa politiikasta, niin ota tämä tili seurantaan ja kiitos, jos jaksat jakaa tämän tietopaketin eteenpäin.